Siellä se on. Toikko tonne kasalle? Ei meikään viereen. No sit lauletaan niin helvetisti. Oi vittu. Ethän sä voi. Kyllähän sä... Et sä voi Balls. Ei siihen väliin tohon Balls, väliin. tossa on mitään järkeä. Ei vittu, se ainakin osuu johon. Ei se osu kehenkään, tohon väliin heitä. Et sä vittuut heitä. Et sä voi heittää. Heitä vaan ihan pokkaan. Jos sä heität, niin mä ainakin otan hörpyn tästä. Jos sä heität, niin mä syön hattuni. Heitä niin vaan, ei siellä oo. Oi vittu. Vittu mä oon täällä kalliolla saatana seistä. Oi vittu. Vittu mä oon täällä kalliolla saatana seistä. Mä edes Täysin kaikki tuli video. Balls! Ei voi. Balls! Hyvä, ettei edes jalkoihin heity. Vois jalkoin niistä koko päivän. Balls! Näytä naamas. Herra. Onko korruttaa tullut? Tää oli hyvä video. Oi vittu Balls. Tää hyvä video. Itse mun ääni kuulostaa niin paskaa. Mä näin mitään. Mä näin.